No niin, nytten päästään sinne ihan niinku parhaaseen osaan tätä komppia, eli tän kutoskompin, jota vissi kutoskomppi, niin tän kauden palkinnot ja kierroksen palkinnot. Aha, eka vähän coinsia tot noin. Ja sitten siitä niin pääsin siihen top 30 kierroksella ja sillä varmistin kauden top 30 sijoitukseen, eli hyviä pakkoja tulossa. Eka siitä niin noin. Ja sitten tässä tulee vielä sija lopussa 29. Paras tähän mennessä. Joo, 25 tonni coinsia ja siinä näkyy mun coinsimäärä tällä hetkellä. Eli myin koko joukkueen. Ja ton verran rahaa tällä hetkellä. Ihan decent, ihan decent. Mut käydäänpä vaikka niitä viime pelejä katsomassa. Mistä se nyt alkaa? Oisko... Se on tämä joo, eli... 3-1 voitto, 4-2 voitto, 4-1 voitto, 3-0 keskitysvoitto. Originaali Jetsiä vastaan 7-4 häviö. Juu, mä pelasin kyllä hyvin. Ja vastustaja vähän pomppi, se itekin laittoi pelin jälkeen, että ei osaa saanut voittaa, mutta hyvä pelaamaan on ja kun vähän pomppii sille, niin se on helppo voitto sille siinä kohtaa. Mutta joo, ei siinä mitään, sitten 5-4 voitto, 6-2 voitto ja sitten 8-5 häviö. Mulla meni huuru heti pelin alussa siihen yhteyteen, mikä oli se pumppi koko ajan punaiselle se yhteys. Ja voisin mä voin, jos olisi pitänyt vaan keskittyä, en mä ihan turhaa mene häviämään, kun olisi pitänyt vaan loppuasti pelaa toikki peli, vaikka oli huono yhteys. Sitten 7-0 voitto, 4-0 voitto ja sitten Tem Aikingia vastaan 4-3 voitto. Ja herran pyynnöstä tähän vielä pelin maalit. Jeps. Ja 7-0 voitto tossa, sit 2-0. Tässä oli niinku eka niinku täysin niinku kunnon peli multa pitkään aikaa, et oli ihan niinku kokonaan hyvä peli. Hyökkäys oli heikko, mutta kerrankin puolustus oli ihan koko peli hyvä. Dargetsia vastaa 2-0 voitto ja sillä varmistettiin se top 30 paikka. Ihan oikeesti niinku pitkään aikaan hyvä peli kokonaan puolustuksen kannalta. Kun katsoin näitä hyviä ei vastaa 8 maalia päästy, 7 maalia päästetty. Ennen mä oon niinku päästynyt tosi vähän maalia. Täällä on niinku kaikissa näissä peleissä, missä on niinku vähänkin hyvä äijä, niin mä oon päästänyt ihan liikaa maaleja. Kyllä se mä oon päästynyt nyt hyviä ei vastaa usein 3 maalia maksimissaan ja sit mä en oo vaan tehnyt maaleja. Niin, että sillä lailla. Ja tosiaan kun jengiä ei ole, niin sieltä tulee vielä vähän coinsia lisää, niin 25 tonnia, vai mitä se oli, 45, mitä? Ai niinku sit tulee kierroksia kauden molempien coinsit. No, 3,4 miltsiä siellä, niin perus 8 pakettia. Katsotaan minkälaisia paketteja nää nyt on. Terve! 2 satunnaista pudotuspeli pelaajakorttia tossa, 1 satunnaista, 2 satunnaista. Mitä? Kuimmat pelaamme niinku saan? 3, 2... Jaha, että 8 varmaa playoffikorttia. Jos nyt ei tuu niinku mitään, niin on kyllä jotain tässä pelissä jo vielä. Avataan näillä Stanley Cup-paketit. Nääkin on 100 tonnin paketteja. No, tää on ihan huikea pack opening. Näiden pakettien arvo olisi varmaan oikeasti joku milli, jos näitä tulisi markettiin. Ei varmaan riitä. Mut kumminkin siitä niin avataan ensimmäinen paketti. Jelmerson, Hayes, Myers, Kane, Hossa, Hubbard, Olad. Ja vähän playoffikortti Edmontonin. En tiedä maksaako toi mitään, hirveet summii. Brody siihen vielä. Semmonen. Joo, nää pikamyyntiin tosta ja sitten nämä loput kokoelmaan. Ihan
aika huono paketti, kun pelkästään yksi kerralla kortti eikä mitään. Kumminkin näähän on 100 000 paketteja, että sillä lailla. Vähän rastia. Oho, Barkovia. 88 rikotaan, mutta railistakaan ei mitään kyllä saa. Masonia, Tanevia. Ja siitä playoffikortti taas. Ihan jees, ihan jees. No, playoffikortti tuli. Sitten vielä 2 näitä. Ai että noi playoffikorttipaketit. Mä oon nyt 2 varmaan playoffikorttia saanut. Ja Magnus Pääjärvi ja Glassia on tullut. No, semmoset 8 Glassia ja Pääjärveä lisää, niin olisin kyllä iloinen. Ainakin melkein. No mitäs täältä nyt tulee? Kai 7. Juu, ei kyllä mitään ihmeellistä. Sitten taas yksi playoffikortti. Semmonen peruspaikka, yksi playoffikortti näistä näin jokaisesta tuntuu tulevan. Ja periaatteessahan nää ilmaisia kaikki nää coinsit tästä, että sillä lailla. Ja tää viimeinen tämmönen Stanley Cup-paketti. Pitkä aikaa tullut näistä, missä on vaan tullut näitä pelaajia, ei ole tullut mitään niinku järkevää. Mitä oikeesti niinku jos myymällä, mistä oikeesti myymällä saisikin jotain. Ei vaan tullut mitään. Taas se yksi playoff-kortti. Anna toinen. No ei sentään. Ja sitten päästään näihin parhaisiin paketteihin. Ja aloitetaan tästä yhden kortin. Mä haluan vaan se Getzlaffi. Se Getzlaffi olisi kyllä varmaan arvokkain. Tuli joku, no ihan sama, joku niistä arvokkaista ja 91 McDonald's. Tästä varmaan saakin ihan kivasti raheita. Toivottavasti ainakin. Heitetään kokoelmaan. Hyvin alkaa ainakin. Sitten 2 satunnaista. Katsotaan miten tää jatkuu. Jatkuuko yhtä hyvin kuin toi ensimmäinen paketti. No Nick Ritchie. Ja toinen on Staali. No tää oli aika paljon huonompi. Näistä ei hirveesti saa. No niin, Kritsi silleen, sieltä niin vähän Anaheimin ratkoja tulee, mutta niin. Semmosta. Vielä 5 korttia tulossa. 5 varmaan playoff-korttia. Anna se Getzlaffi mulle. Enää se ei kyllä jengiä mene, kun mä myyn sen samalla, mutta. Ai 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 ai! 95 Kessleri! Kessleri? Kesseli, kyllä! Kyllä! Tätä maksaa varmaan ihan kivat. Ai että mitkä statsit. Terve ja siitä Burakovskikin vielä. Tää Burakovski on oikeesti tosi hyvä. 91 nopeus, 191 senttiä pitkä. No versuksesta ainakin tuntuu tosi hyvältä, mutta Kesseli, ai että. 95 Kesseli. Tää on olla paras kortti, mitä mä oon tänä vuonna saanut, jos börssejä lasketa, koska se oli periaatteessa varmaan toti. Mut tosiaan nääkin on varmaan tämmösiä paketteja, että sillä lailla vielä tää viimeinen 3. Voi haittaa elää, vaikka ei mitään saa, mutta anna vielä jotain kivaa täältä näin. Desjarnais. Ai, ja tiiviili kakkosveskari ja Andersson, ja tästä näin saa rahaakin jopa. Ja vielä viimeinen. Oi. Trisaitel vielä sieltä. Terve, mikä back openingi oli tällä kertaa. Nyt oli kyllä aika huikee. Kyllä. Pikkasen. Yhtä saa ihan kivasti rahaa kyllä yhteensä, kun noin myy, että. Juu, ei kai siinä. Kiitti, että katsoitte tänne. Mä jatkan jossain kohtaa. Mä alan halvalla joukkueella pelaamaan komppia. Mä myyn nää kaikki konsit tästä, että sillä lailla. Juu, moro.